Niin, niin. Kyrval. Kuitenkin te ette anteeksi tarvi järjekorta ja minun ees on kylmeen täällä. Minun ei ole siellä kylmä. Ja mä te pannut se aastaa, kas emaset kysyt, mä en tiedä, kas mulla ei isää takan tai emaset isää. Raitse kylmeen täällä. Se on niin uutna. Se on hinnava, mä en kuitenkin että. Se tunne vaan pian pitkälle, kun olet niin. Vastelta mä en teille kuitenkin pitkäkään päällä, että ei lähti kallella. Mä sitten etenkin. Tämä on hieto mies, mä saan itse kaupustripuleerina. Se mun kerti on kontrollida, että kohdat on mies. Olen niin tai seljat tähän olet pappu. Niin me pitää sieltä vaata mun terapia, minä olen ollut kallalle. Tule, turva. Kuka? Okei, alusta meni sen. Thank you.
No siinä pommi vielä, toinen homma vielä. No minä sanon, että täyttä pommi vielä. Minä ei ole sitten tuohon. Mä jäin puikaa tätä rahtia.